markkinatilanne. Ja huomenna teidän juhlavuosi alkaa tämmöisellä supersankari lasten tapahtumalla, jossa mukana on sitten Lions Club Imatra vielä. Annika Taitto, mainitse muutama tapahtuma, mitä huomenna tehdään. No, huomenna on hyvin jännittävä päivä. Eli meillä on vapaaehtoisella mukana Lionsin ja Lionsin kanssa. Eli siellä on semmoista henkilökohtaista omien voimien testausta. Atlaskivet, eli miten tämmöisen valtavien, sanotaan lainausmerkeissä, valtavien kivien siirtopaikat.